sellaista vaan, että kukaan ei loukkaantunut tämän videon aikana, että älkää laittako mitään heittiä kommentteihin. Eli te tykkäsitte tosi paljon osa ykkösestä pilapuheluista, joten nyt me tehdään osa kakkonen. Osa ykkösessä me kysyi 1500 likeä, me ei ihan saatu 1500 likeä, mutta tässä on nyt tää osa kakkonen. Eli heti kun me saadaan 1369 likeä ja 100 koodin käyttäjä koodille relmakako, niin me tehdään osa kolmonen. Halo, toimitatteko te pizzaa? Yes. Joo, eli mä haluisin mulle ja mun 9-vuotiaille lapselle pizza. Eli mulle oliiveja, simpukoita. Oma valinta, oliiveja. Joo, pieni hetki, mä etsin kynäsarjaa. Joo. Eli sinulle normaali pizza oliivi. Se on joku väri. Joo. Onko teillä oransseja oliiveja? Meillä on musta. Ah. Musta. Joo. No kyllä mustakin käy. Entä onko teillä tomaattia? Joo, kyllä meillä tomaattia on, joo. Joo, tomaattia. Haluatko kirsikka tomaattia vai normaali tomaattia? Onko teillä vuoriluomutomaattia? Tuore tomaatti kyllä meillä on, joo. Joo. Joo, tomaatti. Tuore tomaatti. Sitten no en minä halua muuta. Sitten lapselleni. Turpa kiinni lapsi! Jatkaisin tilausta. Lapselleni. Tuo reaktio vasti leijuu. Otatteko te vielä tilausta? Joo, kyllä joo. Minun lapselleni. Sillekin tomaattia. Ja ahventa. Turpa kiinni! Alo. Joo, sano vaan joo. Ahventa. Tuore ahvene. Lopetitte. Turpa kiinni, tulee myöstä, satana! Halo? Halo? Ottaisin juustopizzan vihreillä oliiveilla. Joo. Ja 3 guacamole tortillaa. Yeah. Kotiini. Yeah, löytyykö teillä guacamole tortilloja? Löytyy. Kysy gluteenitonta. Okei, otan vielä, saako ateriana? Mitä ateriaan tulee? Tuttuja tomattia. Onko mitään lasten ateria, jos saisi lelun kaupan päälle? Ei niin löydy. Okei. Eli voiko aterian ranskalaisia vaihtaa miniporkkanoihin, kun he siellä saa miniporkkanoita ja mä tykkään niistä. Ei vittu! Oinos on... Halo! Onko tämä hotelli? Hotelli on. Minä haluan tilata huomiseksi huoneen. Meitä on 5. Okei. Okay. 2 äitiä. Mm. 1 pikkuveli. Ja 1 adoptoitu lapsi. Okei. Okay. Mä haluaisin 4 vetistä patjasänkyä. Ja kaapeli TV:n. Joka ei toimi sähköllä. Okei, joo, joo. Kulkupyörän vetovoimalla. Paljonko se maksaa? 100 euroa. 100 euroa. No hupsista, minulla on vain 7 senttiä kukkarossa. Näkemisiin. Näkemiin. Haloo. Halo. Varaisin huoneen 4:00. Minä nyt jatko. Päivälle. Huomiselle. Joo. Millä nimellä? 9. huhtikuuta. Joo. Löytyykö teillä huone 4:00?
Joo, löytyy hostelhuone. Onko eläinmajoitusta? Löytyy myöskin semmonen. Minkälaisia eläinmajoituksia löytyy? Mikä eläin teillä on? 3 hamsteria. Joo. Tuolla leopardi. Maksu on 15 euroa. Onpas halpa. Millainen majoitus? Onko häkkiä, lelut ja kaikki? Ei. Et sä voit ihan soittaa huomenna uudestaan, et nyt ollaan nukkumassa. Eiks teillä hotelli auki? Mitä vittua? Miks ne opettaa? Miks ne vihaa mua? Kasmer, vaan mä käyn mun korttia. Halo? Kuuluuko? Pystyttekö puhua lujempaa? No niin, päivä. Minä haluaisin varata huoneen minun läheiselleni, ystävilleni. Minä... Huoneen varaukset tähän aikaan omenahotellus.com verkkosivuston. Ei meillä ole mitään internettiä. Me joudumme tekemään puhelimella. Ei ole internettiä. Puhelin toimii kyllä, mutta internetti ei. Sanoit, että sulla on liittymä. Minulla on liittymä. R-kioskilta sain. Meillä on liittymä R-kioskilta. Se ei takaa internetta laajuutta. Niin pystytäänkö nytten huomiselle varaamaan hotellihuone? Tyttöjen ilta. Mikäli teillä on joku maksukortti, mikä tiedot voitte puhelimitse antaa maksukortti? No meillähän on tässä meidän Electronic Visan. Okei. Eli saanko varata aika huoneen? Onko mahdollista tuoda lemmikkiä? Ei, lemmikit eivät ole mahdollista. No mitä minä teen minun lemmikki gepardilleni? Sano, no niin. Mä hanskas saa työnikän ravun. Eli minä ottaisin tän huoneen 2 isokokoiselle kaverilleni. Yhdelle adoptuutelle. Ei mitään, heippa. Mä en osaa taivuttaa sanaa adoptoita. Yeah, that's me, fuck you, fuck about, bang, yeah. We said the I just don't.